nyt joulutauolla on tullut pelattu aika paljon NRiä, joten katsellaan mitä saatiin tuolta Hood Championsista ja sit pelataan pari peliä. Ja se olisi tän päivän agenda. Joten pidemmittä puheitta, lähdetään availemaan mitä saatiin tuolta Hood Championsista palkinnoksi. Lähdetään liikkeelle Premium Packillä. Katsotaan tuleeko mitään hyvää. Ei ainakaan näytä hyvältä vielä. Ja ensimmäinen paketti, ei mitään. Sitten lähdetään kattoo Jumbo Premium Players Pack. Katsotaan jos tästä tulisi jotain parempaa. Tosiaan otin 19 pelistä 11 voittoa Hood Championsista ja sieltä Hampus Lindholmi. En tiedä myykö mitään, mut ai että, kyllä kelpaa. Katsotaan jos täällä on oikeat synergiat, saattais jopa mennä joukkueeseen. Kyllä. Sit saa hyvä upgrade tohon joukkueeseen. Sit katsotaan vielä nää 5 Hood Champions Collectibles. Näillä voidaan tehdä sitten noit power-uppeja, saadaan noit X-Factor-pelaajia paremmaksi. Sieltä ensimmäinen, sieltä toinen. Noni, nyt ois ne duunattuna. Katsotaan mihin pelaajaan käytetään noi. Tässä on tosiaan joukkue, siinä ykköskenttä, kakkoskenttä, kolmoskenttä, neloskenttä. Ihan ok, viidellä synergialla. Täällä on vielä pakit. Teppo Numminen ykkösessä, Seth Jonesin kanssa. Ja näin. Ja sitten on maalis Mike Smith. Ja sitten toi bronssiveska, että saa noit synergioita. Nyt voitaisiin ihan ensimmäisenä laittaa täältä meidän uusi puolustaja. Siitä. Nyt vähän upgradeataan. Otetaan tosta ihan ensimmäisenä Headmanille upgradei. Saadaan pikkasen paremmaksi. Näin. Ei voi käyttää noit power-uppeja tähän Leon Draisaitteli, eikä mulla on nyt rahaa ostaa tota base Leon Draisaitteli. Eli huomenna kyllä on, koska sit saadaan noin Rivalsin 60 000 coinsia. Mut päivitään tää Barsaali nyt tästä. Alkaa näyttää joukko aika hyvältä. Lähdetään kattoo miten pärjätään Rivalsis Divari neloses. Otetaan pari peliä, katsotaan mitä käy. Alright, sieltä löytyy joukkue. 84 hyökkäys, 82 puolustus. Siitä ottaa keskeltusvoitto. Lähdetään kattoo. Ai ai ai, nyt on paha, nyt on paha. Tää Teppo Nummisen. Mitä täällä tapahtuu? Kauhea lagi. Ja keskialoitus, ei maali kummallekaan. Kato, sieltä otetaan. Sieltä Rail. Ai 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 ai. Sieltä tulee, ei voi mitään. Kaveri kyllä myllytti tätä ensimmäistä jaksoa tästä erästä. Kama, sit lähdetään tulee. Barsaali on nopea äijä. Oi, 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 oi. Tyhjistä laittaa ohi. Ai, ai, ai. Mitä tää peli on? Siellä on, kama. Draisaitl. Pikku one-timeri puljun syötöstä. Kyllä kelpaa. Mitä täällä tapahtuu? Otinko mä tästä niinku häviö vai voito? Ei voi olla, että meitsi ottaa tosta häviö. Täytyy sanoa, että nyt oli kummallinen peli. Ei mitään pisteitä. Ei mitään. Voidaan, lähdetään katsoa, jos tää peli toimiskin jopa. Sit lähdetään kattoo. Tuo voisi ehkä leikkaa pois melkein. Aikamoinen aloitus tälle peli. Suoraan kaksi maalia. Sitten niin aloitusvoitto. Ja one-timeri. Kyllä, oi, oi, oi. Kyllä pulju laittaa. Pulju ei näe kyllä missään. Oi, oi, oi. Millä kikoilla tulee? O'Reilly. Tulee sieltä. Ottaa vielä noin. Pitäisikö tää ilmaveivi? Ai, ai, ai. Oi, oi, oi. Sieltä kun saa vielä kiekko. Ottaa vielä ja tulee sieltä. Ai ai. Ai ai. Viimeisen sekunnin vielä laittaa sisään. Sepe Aho pistää vielä vikal sekunnin. Ai että, nyt toi kyllä paha. Come on. No niin, katsotaan miten YV toimii. Ottaa siitä aloitusvoito ja pulju. Ja siellä on. Ai ai ai. Nyt menee kyllä blokin kautta, mut vähän on kyllä kämänen maali, mut kaikki lasketaan. Sitten ois puljun kolmas. Aika optimistisen lähetään hakemaan, mut eiköhän tästä saa vielä puljulle värvättyä paikka. Kama. Sieltä. Oi, oi, oi. Rajan on Railla, taitaa olla 2 plus 2, olisiko puljulla kans? 2 plus 2, 2 plus 1. Kyllä tää YV toimii. On hyvä, on hyvä. Sieltä tulee. Ai joo. Pulju on kyllä ollut kova mulla. Niin tässä pelissä kun
muutenkin, että tänään taas 2 maalia, sieltä melkein 3. Sitten on puljushow. Nyt on puljushow. Ai ai ai, kyllä herkutellaan. Tästä me jos saatais Aikkelille pelattua kivasti tonne. Ei. Noni, se on siellä. Laitetaan tästä häkki. Kiitos. Matthews kiittää. Eiköhän se ole semmonen homma, että tästä ottaa voittoja vastustaja ragequittaa. Kiitos. Ai että, kyllä voitolla on hyvä lopettaa. Joten mekin lopetan siihen. Moro. Ja juuri kun mä saan tän videon viimeisteltyä, mä saan ehkä yhden NRin historian parhaimmista paketeista ikinä. Ja tietenkään mulla ei ole kamera päällä. No, tässä kuitenkin on. Ihailkaa. Joukkue siis näyttää tältä. Ja kiitos kun katsoit videon ja muista seuraa mua myös Instagramin puolella.